Töttörö! Tällä kertaa kohteena Bulgaria, jokaisen turakaisen Eldorado eli Sunny Beach. Eli kyseessä ei ole kulttuurimatka, vaan puhdasta turakointia. Ei ole kyseessä lasten ohjelma, kun matkakohteena on Bulgaria. Siellä tötteröt täyttyy ja pöntöt pöhyää. Vatsat huutaa apua ja päät möhyää. Monien arvioiden mukaan bulgarialainen on ollut lähestulkoon kaataa itse itsensä kulttuurista. Bulgarian kansallisruoka Shopska salatti sisältää Bulgarian lipun värit tomaatin, kurkun, paprikan ja sirenejuuston muodossa. Bulgarialainen olut sen sijaan on väriltään kullanruskea ja siinä on vitsinen vaahto. Bulgarian jalkapallomaajoukkojen paras sijoitus on neljäs sija vuoden 1994 MM-kisoissa. Bulgarian jalkapallomaajoukkojen pääsponsori on Kamenitsa olutmerkki, jonka slogan on Mažete znajat zašto, eli miehet tietävät miksi. Nessebar on kulttuurimatkailijan lempikohde Bulgariassa. Nessebarin tunnetumpia nähtävyyksiä ovat vanhan kaupungin muuret ja kirkot. Mutta miksi tuhlata arvokkaita lomapäiviä joidenkin muinaisjäänteiden bongailuun, kun sen sijaan voi chillata ja ottaa pari tuoppia uurteista? Bulgarian kansantanssi on nimeltään horo. Do you know Bulgarian horo? Yes, but I can't dance. Siis oikeesti. Should I try Bulgarian horo? Definitely you have to try. Ja kun tämä sanonta kuuluu, kaikkea pitää elämässä testata, paitsi sukurutsausta ja bulgarialaista horoa. Se voi olla, että bulgarialainen horo vie jopa mennessään. Omasta mielestäni mä pyysin ihan selkeällä suomen kielellä, että onko teillä bulgarialaista jogurttia? Sen mä sain stopeen jotain bulgarialaista pisseä. What can you do? Rakia. Eli maustettu viina. Sitä on tullut kiskattua aika monessa maassa Balkanilla. Ja aina sen unohtaa, kuinka helvetin pahaa se on. Astrave. Siellä auringossa munatkin paistuu. Ja lomatunnelma nyt vain viinalta maistuu. Moni miettii, että en minä voi lähteä Sunny Beachille. En minä voi turakoida. If you're not one of us, you're against us. Grow up!